Moi, mä oon Niko ja mä oon täällä Lahdessa toivottamassa ihmisille hyvää juhannusta seiskamaiseen tyyliin. Tulkaa messiin! Moikka! Moikka! Eli kaksi lounasta. Joo. Tiedättekö te mitään hyviä juhannustaikoja? Mut mä tiedän semmosen juhannustaijan, että kun laittaa seiskan lippiksen päähän, niin sit saa ilmaiset lounaat. Joo. Eli 37,80. Mutta mikä 8,90 on? Sulla on noin paljon tiiäks tosta ruokaa, niin pakko tosta. Mitä? Nyt mä en nähnyt sitä sun kaveriannosta lainkaan. Siinä on sämpylää, siinä on Novelle Plussaa ja muffinssi. Et jos mä annan ne ilmatteks teille, et se olisi mun juhannuslahja teille. Ja sovitaan niin, että tää oli nyt niin kuin mun piikkiin menee tää lounas. Moikka! Voisin tulla istumaan, mulla on vähän juttuja teille. Laitetaanko äitille lippalakki? Kummitädille, no niin tietenkin. Moikka! Tuliko sä? Kato, mä oon töissä täällä. Aha. Joo. Mistä sä oot tutunut? En mä tiedä. Mitäs mä sanoisin sulle, että mulla on jo juhannus vähän fiilistä. Aha. Niin kaivetaanko? Mä kaivan mun persetaskusta kortti. Ei, kun sä haluaisit telkkarissa saatu perkele sieltä. Ei muuta kuin reikää kohden. Reikää kohden, löytää sitä. Sitä on. Vitsi, teillä olisi yksi paikka vapaana, kun mä mietin, että jos mä ottaisin lopputilin ja lähtisin teidän kanssa juhannuksen viettoon. Mä en vaan messi. Mä haluan tankata ja mä haluan maksaa sen. Enkä kuseta. I know you're gonna dig me. No olihan toi nyt 60 euron vatkatus. Kiitoksia, kiitoksia. Moikka. Tiedätkö sä, mitä meidän pitäisi ehkä tehdä? No. Juhannusvalssi. No ei, hei. Ihan oikeesti. Mikä on paras tapa niin kuin lyödä vihtoon? Sulla on tämmönen hempee ote. Mm. Ja mies saapi kyytiä sinne. Ai mies saa kyytiä. Joo. Noin. Ja vielä kerran pyörähdään, vielä kerran näin. Me nähtiin, että sulla on niin ihana koira. Saanko mä antaa tämmösen juhannuskassin? Kiitos. Hyvää juhannusta sulle ja sohville. Samoin sulle. Kiitos. Hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta. Tuolla on yksi kamera. Tuolla on yksi kamera. Heitetään yläfemmat. Kiitos ja hyvää juhannusta sulle. Kiitos samoin.